Hei ja oikein paljon tervetuloa tälle ihanalle kertakaikkisen ihanalle joukoskoukosmatkalle kohti Slovakiaa. Olemme juuri nyt täällä laivalla Pelladonen ja Piparmyndin kanssa. He ovat juuri tavanneet toisensa. Ja esittely on tässä meneillään. Aion itsekin tutustua tähän Piparmyndiin aivan juuri näillä näppäimillä. Pelladonnaan ehkä vähän myöhemmin. Tradenomi-opiskelijaliitto kiittää kaikkia ihmisiä, ketkä tänne matkalle tuli. Jostain haluammekin palkita jo tässä vaiheessa teidät seuraavanlaisella suojelusvälineellä. Tunne Tradenomi sisälläsi. Kylläpä kyllä! Täällä, juuri näillä matkoilla! Rakkauspussit kuljettaa ja rakkautta on matka tänne. No niin äiti, anteeksi. Ei näin.